Seuraavat kuntavaalit järjestetään ensi vuoden huhtikuussa. Näissä vaaleissa meillä on valtakunnallisena tavoitteena olla Suomen suurin kuntavaalipuolue. Tavoite on saavutettavissa, sillä nykyisellä kannatuksella lähes joka viides vastaan tuli omaa perussuomalaisen ajatusmaailman. Tavoitteen saavuttamiseksi tarvitsemme lisää porvoolaisia ehdokkaita. Tavallisia ihmisiä, nuoria, vanhoja, miehiä ja naisia. Puolueessamme kenestä tahansa voi tulla mitä tahansa. Lähde rohkeasti mukaan tekemään perussuomalaista ideologioista riippumatonta ja maalaisjärkistä politiikkaa. Me tarjoamme siihen sinulle hyvät mahdollisuudet. Ota rohkeasti yhteyttä puheenjohtajamme Håkan Mansneriin tai vaalipäällikkö Kevin Serviniin. Tai ilmoittaudu ehdokkaaksi osoitteessa www.perussuomalaiset.fi.